Siinä se nyt on. On se. Se on siinä nyt. Jotkut teistä saatto eilen jo Facebook-päivityksestä nähdä, mistä on kyse. Se on paha juttu meille miehille, naisillekin, mutta erityisesti meille miehille, kun se kuume iskee, se autokuume. Mä eilen aamulla, kun pääsin töistä, niin työkaverille vaihdoin yhteydessä sitten, että mitenkä siitä pääsisi eroon sitä autokuumesta. Kaikki oli sitä mieltä, että ainut on, että ala painoa sinne autokauppaan. Että hyvällä tuurilla lähet siellä ilman autoa, huonolla tuurilla tuut auton kanssa. No niinhän minä sitten tein. Itse asiassa menin autokauppaan katsomaan. Netissä oli auto. Ihan toista autoa. Mutta olivat kerenneet sen myyä. Ja mä sitten harmissani vaihtoautohallia kiertelin, niin sitten tuli tämä vastaan. Minä tykästyin tähän. Ja kaupathan meille tuli. Nissan Micra. Eli eilen on ostettu. 200 kilometriä on nyt. Vähän reilut 200 kilometriä. Pikkasen on likainen. Katsotaanko vähän lähemmin nyt voisi olla semmoinen pintapuolinen esittely, ja kun minä tuun tutuksi tämä, tuossa on hyvä rekkari, EOO, tuun tutuksi tämän kaverin kanssa, tuollekin pitäisi nimi keksiä, että niin. Sitten saa laittaa ehdotuksia, että mikä olisi hyvä nimi tälle, että sitten kun me ollaan tullut tutuksi ja sitten kun tässä on näitä sähkövermeitä, niin helkatin paljon. Osa vasta löysin näistä rinnasta toiminnoista ja varusteista tiellä kotona, kun oli kaapat tehty. Kun minä osaan niitä käyttää, niin minä teen ihan omaa videoa. Mutta nyt katsotaan vähän, että minkälaisen vehkeen se puhuis on ostanut. Joo, Nissan Micrahan se on. Ja vuosimallia 2017, ja otetaanpas vähän tieltä kauempaa ensin. Metallihohto harmaa, on väriä, ai että on likainen auto, voi vitsi kun mulla ei puutarhas letkuakaan, tai ei ole asennettu vielä. Mutta metallihohto harmaa, 5-ovinen luonnostaan, niinhän ne kaikki on. Ja tummennetut ikkunat on takana. Ja tää on kesärenkailla. Irrotettava koukku oli tässä. Ja Kuopion autokaupastahan se on ostettu. Noin. Kilometriä. 32 200 kilometriä. Eli aika vähillä kilometreillä. Eli 4 vuoteen. Tää on just toukokuussa 2017 otettu käyttöön. Eli 32 000 kilometriä 4 vuoteen. Oppailija. Tää on vähän niinku kauppakassi ollut jollakin. Näin. Ja kesärenkaat on aika erikoiset. Siis hyvännäköinen palssihan tässä on. Mistähän minä sitten saisin? Katsotaanpas tuolta. Tuolla. 204 leveys, 4-5 korkeus ja R17. Eli aika röyhkeät renkaat on, kesärenkaat.
Talvirenkaat on myös erikoisvanteilla, mutta ne on 185. 60 ja 15 vaan tuuman. Näin. Tän näköinen peli. Ja lohkolämmitin on tuossa. Noin. Sisäpistoke löytyy. Ja sumuvalot on allalla siellä. Ja sitten tässä on ledi, päivälediillä valot tässä näin. Nämä nuolet tässä näin niin on päivälediilamput. Joo. No käydäänpäs tuo peräkontti katto ensin. Mennään sitten ihan viimeisenä tuonne ohjaamoon. No otetaanpas aukas. Joo, sieltä se aukeskin. Peräkontissa täällä ei ole mitään hirveän ihmeellistä, että siinä on kahdessa osassa laskeutuva selkänoja. Sitten on, tää on hiukan, itse asiassa jonkin verran isompi kuin punton. Litroja en äkkiseltään muista. Ja tiellä on sitten tämmönen väliaikainen vararengas. Tunkit sun muut. Joo. Tännehän saa vielä. Joo, kyllä. Tännehän saa vielä. Sitten valo näkyy olevan tiellä. Täällä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Että... No ei tuo kattuu sitten tuollaisesti. Kyllähän se 32 000, niin sehän on lähes uutta vastaavassa kunnossa. Noin. Ja sitten käydäänpäs takaa penkillä. Musta tuo on hyvän näköinen tumma lasi ja sitten on tämmönen musta. Tässä on muuten kahva tässä. Sitten mustana menee tänne. Näkin minun silmään. Takanakaan ei ole mitään hirveä ihmeellistä. Takana on nimittäin vielä veivi-ikkunat. Mutta tuo jalkatila oli yllättävän hyvä. Selkeästi isompi kuin puntossa. Tänne ainakin minulle jääpi ihan hyvästi. Hyvästi tilloja. Tuolla on tuommoinen taskukin näkyy. Joo. Takaovissa tietysti olisi voinut ehkä olla jonkunlainen mukitelina tai joku tuolla, mutta ei se tuo. Isofix kiinnitykset löytyy tieltä, tuossa taitaa olla merkkikin siihen. Nää. Tuolla näkyy airbag, eli tässä on turvaverhot takana ja sitten tuossa eessä, että varmaan sitä niinku tuollakin. Joo. No, mennään seuraavaksi tuonne eteen. Sehän teitä kiinnostaa. Niin, sitten semmonen juttu, että tässä ei avainta tässä autossa. Täysin avaimeton systeemi. Mä pistän tuon kiinni vielä, niin... Noin, niin minä näytän vielä teille. Ja tosiaan tämä on se tilanne. No. Eli se on lukossa nyt ja avainta ei ole. Tuosta painetaan sitten auki nappia, niin sitten kääntyy nuo peilit tuolta. Tulee esille ja ovethan on auki sitten. Noin. Sieltä voidaan katsoa sitten saman tien. Et siellä on jonkunlainen mukiteline, kaiuttimet, sitten on sähkölasit, lukituspeilit. Noin.
Ja tuossa on airbagki. Airbagin merkki. Ja sitten semmonen juttu. Tässä on Boseen audiojärjestelmä. Kaiuttimet. Eli tässä kuskin penkin tai tässä niskatyynyssä niin on molemmin puolin kaiuttimet. Diskanttikaiuttimet. Täällä on näin. Tässä on vähän semmonen hiukan parempi tämä äänijärjestelmä, että no ja sitten toisella puolella on kans tuo, eli kummallekin puolella on sitten diskanttikaiuttimet tuossa. Noin, minä laitan vähän ovea kiinni, kun kylmä. Ja nyt me istutaan tiellä ja pistetäänpä auto pyörimään, niin saadaan vähän lämpö. Ja kun tässä ei ole avainta, niin tämä riittää, kun tämä on teillä autossa. Voisi riittää, jos laittaisi vaan taskunkin. Mutta minä laitan tuonne. Noin. Ja että vappaalla on noin. Ja jarru päälle, niin tuolla on tuo starttinappula. Lähempänä oikein vasta kolme. Ja nyt meillä on auto päällä ja pistetään vähän tuohon. Katsotaanpa sitten. Eli siellä on nyt sitten ilmoitettaa, että takapenkillä ei ole kellään turvavyötä päällä ja ei ole kyllä etupenkillä vielä, mutta tämmönen mittari. Siellä on kilometrit alla ja ihan perinteinen nopeusmittari. Mittari ja kierroslukumittari, lämpömittari, polttoainemittari. Näin. Ja sitten tuohon keskelle tullaan myös digitaalinen nopeus. Ja niin kuin mä sanoin tuossa, niin minä kerron ja esittelen sitten tarkemmin. Mutta sen voin sanoa, että tuo merkki tuolla noin on kaistavahti. Sitten tuo merkki tuossa noin, se on tuo hätätörmäys, tämä mikä juttu, että jos en polokase riittävän nopeasti jarrua, niin järjestelmä aktivoituu ja pyrkii estämään kolaria. Tai sitten jos jarrua painan liian vähän, niin se tehostaa. Sitten on kuolleen kulman varoitusjärjestelmä. Sitten tässä on liikennemerkin tunnistusjärjestelmä tuo. Hyvin toimi, siitäkin minä näytän sitten erillisellä videolla ihan, että miten hienosti toimii. Ulkolämpötila on tuossa on nopeus. Ja tuossa on nyt sitten yksi tämmönen näyttö. Tässä on helkatin monta näyttöä tässä keskellä. Mut siinä on, että keskimääräinen nopeus on 58 kilometriä tunnissa. No mennään niihin myöhemmin ja tällä hetkellä tuolla polttoainemäärällä 300 kilometriä ajassa. Mut semmonen näyttö siinä ja tässä on aika hyvä ratti. Tässä on tämmönen nahka, keinonahka mikä liekkiä, mutta tässä on aika mukava otte. Ja täällä on sitten tuossa on tuo vakionopeuden säädin ja tuolla on tuo nopeuden rajoitin, kummanko haluaa käyttää, ja sitten asetukset tuossa. Sitten tässä on puhelimen, jos haluaa vastata puheluja, niin yhden puhelun. Mulla on laitepari tehty tähän ja toimi hyvin. Yhteen puhelimen puhelu on jo vastannut tällä systeemillä. Ja töötti löytyy sitten keskeltä. Ja täällä on sitten vähän semmonen juttu. Tuossa ilmeisesti CD:t, jos haluaa, niin kelauksia näin. Tuolla on radion voimakkuus plus ja miinus. Ja sitten näillä nuolinäppäillä OK:lla hoidetaan tuo keskinäyttö, mikä on tuolla. Sieltä saadaan niitä eri toimintoja, että siinä on muuten kompassi on tuossa. Ja sitten on rengaspane joku hommeli. Joo, mutta semmonen. No täällä on sitten takasumuvalo.
etusumuvalo saadaan, tuossa on automaattiset, tuossa on ilmeisesti päivävalot. Joo, päivävalo on. Eli tuolla on auto, päivävalot, eli ne ledit ja sitten normaali ajovalot. Noin. Tieltä löytyy sitten. Mitähän tieltä? No tuolla on tota konepelti ja sitten bensaluukku. Tuossa on kaistavahti. En osaa vielä sanoa mitä siitä tapahtuu, mutta tuota, näistä en vielä tiedä, näihin palataan. Ja samoin tuossa on, tuossa on valojen korkki, jos taitaisi olla tuossa. Joo, kyllä. Täällä on sitten tota, perinteinen käsijarru, kaksi mukitelinettä, sitten tuommoinen tavaralaatikko. Noin, siinä on viisivaihteinen laatikko. Monissa on jo 6, mutta tässä nyt on jostakin syystä 5. Sitten vähän tämmöistä ehostusta eri värillä on laitettu tätä näin tänne. Ja tuolta löytyy tupakansätytin ja sitten sen, siinä on tuota USP. Yksi USP-liitäntä ja sitten AUX-liitäntä tuohon stereoon, jos joholla haluaa. Ja automaatti-ilmastointi on tässä. Ja sitten on tämä tietokonesysteemi tässä. Ja elikkä suomenkielinen. Ja tuolta voi laittaa ratio pieleen. Noin, mulla on nyt volumet tieltä. Noin, radio on. Minä sinne muutamia omia kanavia laitoinkin. Ja tuota, tosiaan tässä on tämän Boseen kaiutinjärjestelmä. Eli täällä on niin kuin tuolla ovissa on tuommoiset isot kaiuttimet. Ne on niin kuin lähinnä passo. Sitten täällä on diskontti ja keski, mitä tämä nyt on. Ja sitten näissä, tässä minun kuskin niska tuessa tai tässä on kans diskantit, että ainakin 6 kaiutinta minä tästä on löytänyt, että joo. Sitten täällä on tää media, eli siellä on OnePlus Nord on laitepari tehty tähän ja CD-soiti on tuossa ja täällä on sitten navigointi. Tässä on kaikki nämä navigoinnit. Suomenkielinen on navigaattori ja samoin suomenkielinen ääniohjaus on tässä. Ja tuota, sitten on peruutuskamera. Noin. Mut sen lisäksi tässä on nelikamerajärjestelmä. Et tossa on minun auto. Tuossa on minun auton takaa. Puoli etupuoli sivu näin. Tuolta tosiaan löytyy 4 kameraa. Että tuota, tämmönen. Tämän minä löysin eilen illalla kotona, tämä ominaisuus. Mä luulin, että tässä on vain tutkat takana, mutta tässä olikin ihan peruutuskamerat. Ja sillä lailla. Siellä on hätävilikut ja tuolla on sitten tota passenger airbag, joka on kytketty ei pois pieltä tai näin. Silleesti. Sitten tässä on tota se nopeusmerkkien tunnistusjärjestelmä, niin täällä näin on kamera, joka kuvaa eteenpäin, niin se todennäköisesti lukee sieltä ne nuo liikennemerkit plus sitten se törmäys hommeli, niin tuota tunnistaa sitten siitä. Sitten täällä on tota valot kummallekin puolelle. Plus sitten tietysti on näin. Noin. Ja sisäpistoke on tuolla kulumassa tuolla noin. Aika iso tota tuo hansikaslokero. Minä otin ja ostin tämmösen vihoon tänne. Ja mä tuun jatkossa kaikki tuota polttoaine täydennykset, milloinka tankkaan, niin mä kirjaan tänne. Plus sitten jos tulee jotain vikoja ynnä muuta, niin pistän sitten ylös.
Näin. Eli tämmönen päiväkirja, huoltokirja tänne. Ja sitten samoin nuo bensakuitit kaikki, niin otan ylös. Mä haluan nyt seurata samalla tässä, että paljonko se todellinen tuo kulutus on. Kun näillehän luvataan aika hyviä kulutuksia, mutta sitten se käytännössä. Ja eli kun auto seisoo, niin kuin se nyt seisoo, mulla on päällä tässä, niin se kuluttaa vähän se. Ja vaikka tässä on start-stop systeemi, tää välillä aina sammuista, välillä sitten käynnistyy itsestä. Ja siinäkin voi olla se, että jos mun lämpöjä tarvii, on pyyntö sen verran iso, että pitää saada lämmintä tähän autoon, niin silloin se ei taas, vaikka se on paikallaan, niin se ei pysähdy, vaan se pyörii, että se saa sitten sitä lämpöä sinne kennoon. Näin. Käydäänkö kahtoon moottoria? Käydään. Siisti ääni. Saankohan mä yhdellä kellä tuon? Ei, kun sulla piti tuon sivulle. No niin, semmonen. Eli kolme pyttynä. Sen kyllä huomaa, kun käynnisti auton, niin se on kolmepyttyinen, mutta kolmepyttyinen ei käy niin tasaisesti kuin nelipyttyinen. Tämähän tietää kaikki. Niin. Siinä on varineita vähän enemmän. Ja sitten jos kaasua tarjoaa, niin siinä tulee semmonen murina ääni. Ihan semmonen mukava murina ääni. Joo. Ei ole litrainen kone, vaikka on kolmepyttyinen. Tässä on 900 kuutioinen moottori. Ja turpolla siitä otetaan 90 hevosvoimaa. Newtoneita, siis vääntömomenttia oli 140 newtonia. No numeraalisesti ei ole kyllä mikään tykki, mutta meikälän on niin rauhallinen kuski ja semmonen... Minä ajan sijaintojen mukka ja näin, että mulla riittää. Tuo on nimittäin tuo moottorin luonne, niin se on lähes dieselin omainen. Ihan järkyttävä vääntö on 1500. Ei tätä saa niinku sammumaan. Ja kyllä nämä nykyajan bensakoneet, vaikka ne on pieniä, niin ne on saatu säädettyä silleesti. Että se turbo hoitaa käytännössä vaan alavientöä. Ja silleesti. Joo, 1200 kiloinen asunto vaan otas siis peräkärry jarrullinen ja oliko se vähän reilu 500 kiloa jarruton suapolla, että semmosta. Katsotaanpas noita, pistetään joku vinkkari sinne viksyttämään. Joo, ei ole LED-lamput tässä, sitten vinkkarit, no takavalotkaan ei ole LED, että no päivävalot on vaan LED. Noin. Voi että, no on kyllä aika röyhkeen näköistä nuo vaan nuo renkaat kyllä, että tuossa on nuo takatutkat, anturit on tuossa, että noin. Semmonen peli tuli hommattua. Lähtöhinta oli 13 000. Sain pikkusen alennosta, kun sanoo, että en minä ilikki semmoista 2005 vuosimallin puntoa antoi vaihassa. Niin antoi
muutaman satasen alennusta. Älä tuokka sitä. Semmonen kauppa tuli tehtyä. Toivotaan, että oli hyvä kauppa. Semmotta. Ai niin, mennäänpä sisälle. Mä näytän vielä tuon myyntilärpykke. Mäkään tuossa vielä koeajaamassa vähän. Koeajaamassa, pakkohan sitten joka päivä vähän ajella. Tämmönen, tämähän ei oo mitään. Eli Nissan Micra, tuossa on tuo tarkka malli. Vuosimalli 2017, 13 000 hinta. Tuossa on 898 kuutio, 89 hevosvoimaa, käytännössä 90. CO-päästöt 104. Käyttöottovuosi. Viimeinen katastus oli viime vuonna. Eli tämä on välivuosi ja ensi vuonna sitten seuraava. Yksi omistaja. Eli Bossin tuo audiojärjestelmä, vetokoukku, Bluetooth, vakionopeuden säädön, lohkolämmitin, sisäpisto, kahdet renkaat siis erikoisvanteille. Automaatti ilmastointi, raitisilma suorati, mäkilähti lähtö avustin, CD-soitin, tuommoinen takalasi takaikkunassa ja takasivuikkunoissa. Yksi omistaa navigointijärjestelmä, B-LED-ajovalot. Aha. Okei, tässä onkin sitten jotkut ajovalot. Mä luulin, että ne päivävalot on lediin, mutta kai sitten tässä on täydellinen huoltokirja, no se on tarkistettu. Metallivari, ESP, ajovakaushallintajärjestelmä, ajotietokone, sadetunnisti. Niin, tässä on se sadetunnisti, sen minä unohdin sanoa. Ja comfort pack, johon kuuluu nuo jutut. Kyllä, tämmönen se roikku silloin siinä aatossa. Jes, tik tik tik. Eli semmonen tuli hommattua ja niin. Mites kuuluu puntolle? Punto on minun pihassa. Niin kuin mä tuossa sanoin, että mä ilkeen nyt tarjota sitä puntoa vaihossa, niin se on, punto on mulla tuossa omassa pihassa. Ja mitäs minä sille tiedän? Ei tuu myyntiin. Ei tule. En myy. Vaan se opetuspoli, mikä on puntossa, niin minä siirretän sen tähän autoon. Ja me ruvetaan Sannin kanssa ajelemaan tällä autolla sitten niitä opetuslupajuttuja. Opetus, ajoharjoittelu. Eli me puntolla aloitettiin, ajettiin 4 kuukautta ja sitten ensi kuussa minä vaihdan tähän sen opetuspologin. Me siihen asti ajetaan puntolla ja sitten ruvetaan ajamaan tällä. Ja minä laitan puntoon seisomaan sitten. Joulukuussa minä katastan, kun sillä on katastus sillä. Ja kun tammikuussa Sanni saa ajokortti. Sanni saa ensimmäisellä ensiyrityksellä ajokortti. Minä pidän huolen siitä. Me tullaan ajamaan se 3000 kilometriä tässä ennen ensiajoa. Niin minä annan Sannille sen punton ensiautoksi. Eli tuttu auto, jolla se on ajanut noin 600 kilometriä jo tähän mennessä. Varmaan 700 kertaa ajaa. Niin se saa heti käyttöön siitä auto. Sitten kun haluaa saapi rahaa, niin vaihtakoon tai ostakoon sitten mieleinen. Mutta ensi auto sitten Sannille siitä. Ja siinä on pikku fiksailua, niin mulla on tässä aikaa ne laitella. Ja penkin päälliset ostan, kun siinä on vähän likaiset penkit ja muuta semmoista. Niin siitäpä on hyvä. Siinäpä on hyvä auto sitten ajella. Tämmönen olisi tarkoitus. Ja tällähän minä nyt lähden sinne Suomussalamelle, kun minähän viikon päästä maanantaina lähden sinne Karhukojulle ja sitten sinne Raatteen tielle, niin tällähän minä lähden sitten siihen reissuun. Joo, ja sitten semmonen homma, että nyt minä kun käyn tässä pikku pakollisen ilta-ajelut ajelemassa, niin
mä siirrän sen dashcamin tähän autoon ja tota, sen semmoista. Ja mitä siinä puntussa nyt oli, niin tota, otetaan tähän autoon. Niin silleesti. Joo, tässä oli tämä video ja tuota, eiköhän tästä autosta nyt tuu sitten video jatkossakin ihan niinku puntostakin, että öljynvaihto tässä on kohta puoliin, niin se pitäisi hoitaa pois. Sen verran katson tuota huolto-ohjakirjaa tai mikä se nyt on tuo huoltokirja, niin 10-14 kuukautta olisi sen öljynvaihtoväli. Siinä ei puhuta niinkään kilometreistä, vaan se tota, ajallisesti on tämä. Mutta niin se oli golfissakin, minun äitin kanssa juteltiin tuossa aamupäivällä, niin sanoo, että vuoden välein ajetaan sillä enempi tai vähempi, niin tota, tämmötti. Mut joo, hei, tässä oli tämä video ja tota, palataan taas astialle ja silleesti, moro! Tadää! Tuossa pihalla oli hommissa. Ja tuota, lopettelin sitten. Ihan pakko oli lähteä vielä tämmönen ilta-ajelu. Ja kävin vielä jättistuutin hakemassa syyvään tässä ajaessa. Nyt ollaan kaupan pihassa tässä. S-Market, Osula. Niin kuin tiellä päin sanotaan. Nyt on muuten dashcamia laitettu. Suottaa minua ajatuttu tuonne motonettiin, Kuopiossa on iso motonetti, niin tota, tuunata vähän tätä autoa. Suunnittelin semmoset hienot sisävalot. Me on nähnyt niistä videon ja muuta semmoista mukavaa, niin tuota, mut katellaan. Jee! Tota, käy vähän ajelulla ja mennään editoimaan video. Moro!